videossa opit piirtää tällaisen lämpikseen. Woohoo, koska meillä on lämpis. Moi kaikille! Tää on nyt tällainen Sofia-video, koska Elkku on koulussa ja mä en tänään voinut mennä kouluun, koska mulla on tää turvannut silmä ja te varmaan katsotte meidän Instagram-story, mutta jos ette katsonut, siis mun turvasi tää silmä ja se on tulehtunut. Kamerasta ei varmaan näe niin hyvin, mutta nyt tää on Sofia-video ja tässä videossa mä opetan sua piirtämään tällaisen lapiksen, koska meillä on lapis. Mennään! Eli ekana pitää piirtää tällaiset mustat pallot molemmille puolille. Ja sille ei liian lähelle eikä liian kauas. Tälleen. Ja sitten kun sä oot tehnyt sen, niin laita 2 palloa sinne, että se näyttää tosi söpöltä. Niin kuin näin. Sitten me vielä laitetaan tänne toi alaosa, koska kaikilla silmillä on väri. Ja sinne about 2 viivaa, mutta me voi myös laittaa enemmän. Ja sitten vaan tota väritetään tähän. Ja mä sitten laitan värit vikaksi, joten mut sä voit, jos sä haluat, niin värittää noin, mut mä haluan laittaa värit vikaksi. Sen jälkeen pitää tehdä tähän tällainen pikkukaari, tai ei pikku, koska lapiksilla on aika isot nenät. Ja sitten tehdään tollanen kaari. Sitten tehdään tällainen pieni piste, ja about tohon me kaartaan. Ei tarvitse olla ihan siihen pisteeseen, mutta tolleen. Ja sitten, jos haluaa, voi laittaa tällaisen söpön kiilan siihen. Ja sitten sekin väritetään. Niin näin. Ja tää lapis on ihan super helppo piirtää. Sitten tehdään tällainen pieni viiva, ei liian pitkä. Sitten aletaan kaartaa tänne tälleen. Koska me halutaan tehdä tästä tosi iloinen, niin kuin näin. Sitten voi tehdä tämän kielen, mutta ei mitenkään liian iso tai liian paksu tuollainen. Ja sitten sinne voi tehdä viivan. Ja sitten mä vielä teen tällaisen mustan jutun tänne, koska et se niinku pitää sen sulta auki. Ja sitten tehdään tällaiset sepät pienet kulmakarvat. Astraa, mä tiedän, sä haluut jo nähdä tämän, mutta sä saat antaa tälle arvosanan heti sen jälkeen, kun tää on valmis, okei? Okay? Astraa, pikkunen, äläs! Noin. Noita. Sä oot näitä kohta, kun tää on valmis. Mut se on hetken leikkiä. Oh, Astraa on kasvanut niin pahoin voi. Sillä on muista joku suuri niin pieni. Nyt se on näin iso. Ja sitten pitää tehdä tällaiset pienet pisteet. Aika lähellä sitä silmää tolleen. Tehdään eka yksi piste puolelle. Astraa, mä tiedän, sä haluat nähdä, sä saat nähdä tämän kohta. Mut sitten aletaan tekemään. Nämä korvat on kaikista hankalimmat kohdat. Mutta nämä korvat voi tehdä minkä lailla vaan haluu. Et ihan miten vaan. Ne voi tehdä pitkiksi, lyhyiksi, mutta mä teen nyt tällaiset korvat. Että nämä korvat voi ihan niin kuin tehdä miten vaan haluaa. Sen jälkeen pitää tehdä toinen piste about tähän aika lähelle. Näin. Ja alkaa taas kaartamaan. Ja sitten nämä voi värityksessä vähän niinku isonta, jos haluu. Ja mä ajattelin niitä tehdä vaaleella pyksen, eli tässä voi tehdä ihan vaan minkä värisen haluu. Mutta mä en tiedä miksi, mutta mun tekee vaan mieli tehdä valkoinen tästä. Joo, ja sitten näistä.
Näin. Ja nyt aletaan tekemään vartaloa. Ja sitten tähän aika lähelle tätä suuta tehdään tällainen piste. Ja sitten eka kaaretaan tänne korvan luo ja sitten toisen korvan luo. Niin kuin noin. Oo, syöpä pikku naama. Sitten sen jälkeen tehdään kaksi tällaista viivaa. Ja sä voit joko tehdä pienen vartaloon tai sellaisen vähän isomman vartaloon. Ihan miten sä haluat. Ja kun labbikset on silleen aika isoja. Ja sitten vaan saa tehdä minkä muotoisen vartalon nyt vaan haluu. Ihan minkälaisen haluu, koska koirat on kaikki erilaisia. Ja saa tehdä just sellaisen kuin haluaa. Ja mä haluan nyt tehdä tällaisen vartalon, koska mä tykkään, että on niinku ihan jättipää. Ja silleen aika pieni vartalo, koska sit se näyttää ihan supersepältä. Ja sitten että vähän helpottaa, niin nyt tässä vaiheessa voi tehdä kaulapannan. Siihen voi laittaa joku koristeen. Niin kuin mä ajattelin laittaa tähän itse asiassa pienen sydämen. Vaikka Astralla ei ole sellaista kaulapantaa, mutta... Tai tähän mä voisin laittaa tähden. Mä haluan siihen ihan sydämen tosiaan. Ja sitten laitan siihen, mikä vaan kuvio haluaa. Tai ei se pakko laittaa kaulapantaa. Ja sit aletaan tekemään sitä karvaa, mikä on tässä. Eli sit vaan niinku siksakkia. Ja sitten nyt aletaan tekemään niitä jalkoja. Eli sitten kaksi viivaa. Niin noin. Ja jaloistakin saa tehdä minkä kokoiset haluaa. Ja sitten kun nää on isoja, niin näillä on ihan superpitkät jalat. Ja nyt näitä voi vähän isontaa. Nyt on varmaan mun lempikohta. Nää on niin söpöt nää tassut. Niin nää tassut sä piirret vaan tällaisen vähän niinku ympyrän, mutta sitten tollasen kaaren. Ja sit sä laitat vaan sinne kaksi viivaa. Muuten Astral kasvaa ihan super niinku nopeasti sen tassut. Mä en tiedä miksi mun pennuilla on yleensä silleen, koska niistä tulee niin iso sit kun on niinku aikuisia. Niin siinä vaan kasvaa ihan super nopeasti ja sen tassut. Mä teen tälle aika isot tassut, koska mä nyt leijetään Astral. Sen jälkeen voi alkaa tekemään, mä haluan, että tää istuu. Ja nyt siis mä teen tällaisen kaaren tänne. Ja sitten siitä vaan tollanen. Vähän niinku aalto. Ja sit sinne voi tehdä yhden. Ja sitten toiselle puolelle ihan sama. Jos haluaa, että ne on aika samassa kohdassa, niistä voi katsoa tälleen, että missä kohta ne on. Ja tässä on se jalka, missä kohta toi on. Ja sitten ihan sama juttu sinne. Ja sitten vielä pikku tämä, että se näkee missä kohtaa se istuu. Ja sitten vikaks vielä söpö häntä. Tähän vaikka nyt täältä se häntä. Tämän hänäkin voi tehdä mistä vaan haluu ja minkälaisen haluu. Ja mä teen nyt tällaisen. Ja siinä se on. Tossa on mun labbiis. Tällainen tästä tuli ja mä tykkään tästä tosi paljon. Mut nyt katsotaan, mitä Astra tykkää tästä. Se on koko ajan vaan pomppinut pöydällä ja se on ollut silleen, mä haluun nähdä sen, mut nyt se saa mennä. Astra, mitä sä tykkäät mun labbiksestä? Mä tein labbikseen, mut se on vaan vaalee ja sä et muista, mut kato, mitä tykkäät? Mitäköhän toi tarkoitti? En mä tiedä. Joo, piippuneen. En mä tiedä, mitä toi tarkoitti, mutta kertokaa meille Instassa ja TikTokissa, jos te tiedätte. Kiitos, jotka teitte tämän videon ja peukuttakaa tää video, jos tykkäätte piirtää tai jos tykkäätte koirista. Ja tilatkaa meidän kanava, jos ette ole vielä tilannut ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meistä Instassa ja TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa, moikka! Tää tuntuu niin joudulta sanoa tai yksin, kun mä oon tehty näin tekemään ton elkunkaan. Mut moikka, nähdään seuraavassa videossa!